Attens Flex vyövaipat on suunniteltu vaikeaan inkontinenssiin. Vyövaippoja on saatavilla eri kokoja ja imukykyvaihtoehtoja. Ennen Attens Flex vyövaipan pukemista on tärkeää, että mittaat lantion ja vyötärön ympäryksesi ja käytät mitoista suurempaa valitessasi itsellesi sopivan koon. Avaa tuote kokonaan ja huolehdi, että avaat erikseen molemmat vyöt. Taita suoja pituussuunnassa kuppimaiseksi niin, että vuotosuojat nousevat ylös. Aseta suoja niin, että vyöt tulevat selkäpuolellesi ja käytä sinisiä tarroja vöiden kiinnittämiseen vyötäröllesi. Varmista, että suoja on taiteltu pituussuunnassa kuppimaiseksi. Vedä vaippa varovasti selän takaa eteen ja sitten tiiviisti ylös haaroihin napakan istuvuuden saamiseksi. Suorista suoja ja vedä se kohti vyötäröllä olevaa vyötä. Lopuksi kiinnitä molemmilla puolilla siniset tarrat vyöhön. Ennen suojan vaihtamista tarkista aina kosteusindikaattori. Jos sen pituudesta on kadonnut yli puolet, suosittelemme vaihtamaan tuotteen. Onko sinulla lisäkysymyksiä? Älä epäröi ottaa yhteyttä meihin.